tämä meidän savottaja, eli aika noin 15 vuoden ikäisenä poikana, oli koulussa Helsingissä, kirjoitteli yhtä ja toista, ja latinankielinen kirja sisäkautta, ja hän kirjoitti erään runon. Se runo muotoutui 16 vuoden aikana hieman toisenlaiseksi. Oli eletty vuosi 1848, ja maamela oli saanut ensi iltansa. Tämä runo sai ensi iltansa vähän myöhemmin, ja tämä on kunnianosoitus suomalaisille veteraaneille. Yeah.